Teippihommi. Siitä tuli hyvä. Niin, uskotteko, että kestää aika haastavat olosuhteet? Joo, meillä on 25 vuotta vanha tiskarit, että jäädä nähdä. No, tuossa edellä ladalle toivotin, että sitten kun kakkoseikolla on tuo loikutuspaikan ryhti siellä Mäntyvaarassa, niin ovatte sen sitten vähän nätin. Kyllä varmasti. Ja sitten huomenna illalla nähdään taas tällä Lordin aukella. Ei mut... Robert Berglund ja Jonas Sa-